Preview pois päältä. Okei. Okay. Sitten mä avaan tuolta. Noni, nyt ilmeisesti näkyy jotain. Tekstistä kun katsoo, Puola ja Kutonen. Puudeliaineomisto, eli tässä tämän näköinen mediumi. Ja mulla oli yksi nainen tuolla käytössä, niin mä otin sen totta kai komentajaksi tuohon noin. Ja sitten on nämä muut. Ja researchista kun katsoo, niin FreeExpressin tänne, mulla jää 16 jäljellä. Eli näin, ja sitten me tarvitaan täältä reservejä, ja nyt me tarvitaan 300 Free Experience, kun miehistä. Crew Experience 1H. Activate. Toi on ihan hyvä. Ja free experience on kiva saada, mitä mulla on paljon, ei mitään, noita. Confirm. Noni. Näin, tämän näköinen. Ja sitten exterioin, exterioin mun pakko laittaa vielä Suomen lippu. Custom style. Emblem. Ja sitten jossakin täällä se oli. Missä mulla on Suomen lippu tuolla? 81. Ja noin, ja apply ja exit. Kiitos, nyt se on Suomen liput. Ja ensimmäinen ottelu tällä koskaan. Ensimmäinen ottelu puolalaisella. Mulla koskaan. Eli tästä se lähtee. Chatti mun pitäisi nähdä mun pädiltä. Mulla on tässä näin valmiina niin kahvia. Viinilypäleitä. Himmeäs. Päästään ensimmäisenä, kun käytetään kandepessä, niin hän tovia pääsoa. Ja no ei tää hirveän kovaa kyllä kulje. Joo. Kandepersona. Oikein jees. Näyttäisi olevan. Mä en kyllä ikinä ehdi tonne. Unohdetaan toi. Kokeillaan sitten tykkitoinnin kestävyyttä. Eli mennään tänne Churchin kanssa. Ja affirmative. KV1S, hyvä. No niin, mennäs helvettiin sitten tieltä. Kiitos. Katsotaan, mitä tämä tykkitoni kestää. Lataa aika kauan. Ja nyt on myös tarkoitus testata vähän sen tämän ohjelman ja samalla. Ai saakeli. Saatanan derbyt.
Ja sieltä tulisi toinen Delppi. Toi sattui toi Delppi. Siitä mä en tykännyt tuosta Delppistä ollenkaan, ollenkaan. Nyt mulla ei näköä enää. Onneksi on hyvä. No selässä. Ja tota vastaan mä en halua, mutta mä otan tulla. Voi vittu ton yhden kanssa. Ei muuta, mutta mulla on... Tää me nelonen hae mittaa. Koska sillä on tieppi. Miten päin sä oot? Tänne sä katot. Joo, Delppi ainakin sattuu, vaikka mun on spaalainen tässä kiinni. Joo, ei mikään ekonaat tullut. Tuo oli paha toi Delppi, mä en muistanut, että ollenkaan sellaisia aistas. Ammutaan sinne päitä. 4, 3. Eikä näy. Jokos mä saisin korjattua ton mun ampujan. Noin. Ensimmäinen ottelu tässä. Woohoo! Ois mun hyvin päästä tappelemaan. Tää noi Delpit on siis, ja noi High Explosive ammukset on sellaisia niinku, mistä mä en niin hirveästi välitä. Samas on japanilaiset hevit. En tykkää. Kato, siis tää ei kyllä niinku liiku mihinkään. Pitäisikö mä ottaa spallanen irti? Jos tää vaikka sitten liikkuisi. Tuolla on monta adettia. Nopeus on kyllä jotain aivan sisisuikeeta. Joo, tulossa, kun keritään. Tässä mikä on maailman nopein. Ja lataa aika hitaasti, 7,3 sekuntia. Jos mä jään tuohon alas, niin olen altikohteena, mutta olkoon. Koska tänne tässä kantti pitäisi ainakin itse tuossa olemaan. Kokeillaan. Siellä on taas noita. No niin, ja ajatusta. Totta tietenkin. Mistä muusta? Ja taas ajatista.
Ai, se osui siitä. Ei osunut. Eikä millään viitti, koska nyt on tota... No niin, saatiin vähän damakin aikaiseksi. Ja nyt tulee aitiosta. Mä haluan ton pois. Alapelistä ei nyt tosta läpi. No niin. Aiti. Hyvä. Ei napsahtanut. Tota mä en pysty ampumaan. 13.3 on ehtinyt tänne, jos on halunnut. No niin, ei yhtään tappoa, mutta ihan ok. Aletti teki pahaa. Tuti. Paskusit se tappoi noin, jos kautti. Joo. Hyvä. Hei, missä mun Excelioi oli? Eks mä just laittanut tähän ne? Ja hei, mulla pitäisi olla Suomen liput tässä. Mitä pelkelettä? Aha, inscription, mitä sitä löytyy? Joo. Ja eikö tässä nyt sitten... Ei näy kamoja. No, sama kuin tuo. Ihan sama, koska ei mulla kamo kykyäkään ole. Vaan mulla on ihan jotain muuta. Tässä vaiheessa vielä. Hyi hemmetti, mikä kautta. No. Mutta täällä kyllä pitää valita pikkasen näitä ajoittajia sun muuta, mikä on mulle hyvin outoa, kun tulee pelattu yleensä vähän nopeampia vaunuja kuin tämä.
kaksi ajatille ja keskelle mä en ehdi, eli tonne alueelle mä en ehdi. Ja käiköhän mennä mäelähän, vaikka etelähän. Mitä mä siellä teen, sitä mä en tiedä vielä. Mutta mennään sinne. Ja tässä kaitassa mä olen äärettömän harvoin päässyt pelaamaan mitään muuta kuin laittia. Tai ajattia, niin mulle hajuakaan, miten tulee etelässä pitäisi pelata. Mä oon kokeillut sitä joskus silloin 10 kuukautta sitten. No ei tosiaan kamoja. Ihan tyhmää. Löytyisikö täältä jostain sellaista, missä mä saisin tuon alapellin piiloon? Tai jotain. Enemmänkin tai jotain. Ja tässä on tuollainen syöpä, kyllä tykki toinen päällä. Tuleeko DA haastamaan? Kyllä tulee. Ah, 152 iso. Hehe. Siitä onkin varmaan kiva sitä vastaan tapella. Taas ampua. Okei, eli tässä on tällainen kula, missä mihin kaikki ampuu. Selvä. Noin. Hyvin meni ainakin toi läpi tuosta. No, IS lähti menee. Noin. Aha, okei. 9-4. Nonni. Ja eteenpäin. Jep, jep. Täältä on tulossa kaikki. No ei se enää kyllä kulkkaa tosta. Jos kulkkaa, niin se on kuollut. No tuolla on toinen. Kaikki on mennyt tosta. Mä en. Koska mä en enää ehdi tuohon possujunaan. Kato, siellä on virkaveli. Joku muukin kattonut Free Experience.
mä en tosta ampua, niin mä menen vastaan. Okei. No, saatiin jotain aikaiseksi. Pari dingiä sun muuta. Ei tää nyt yhtään hassumpi tankki, on vähän liian hidas. Vähän liian hidas kyllä. Että onks meillä ketään muuta, ketä mä haluaisin katsoa? No ei kyllä. Eli ton näköinen on meikäläinen tuhoutuneena. Ja sitten tästä näin, niin jos haluaa katsoa, kun odottaa, toi tulee taistelusta. Toi tulee taistelusta, niin tuossa compare, eli tässä on tämä mun tämänhetkinen. Ja sitten miten tämä menee. Eli damage on tässä kovin. Penetration. Oikein loistava. Rate of fire, no joo, se ei nyt ole mikään erikoinen, se on kaikista hitain. Reload time, no. Niin, no, sama asia. Tykkitoinen kääntymys. Full armory, 90. Se on aika kova, itse asiassa. Tuet armory 130, näistä kaikista kovin. Mobility. Joo, engine power. Ja sitten spottingi, näin, joko se tuli sieltä, eli tuossa on niin, toi compaisoni siitä, ei, ei ihan väärä, niin, tuolta se on vielä ottelussa, ja tuossa on noi, on mulla kaikki. Kyllä. Ja nyt mä otan selvä ottelu spaalla, niin ei etten näkee, miten tää liikkuu ilman sitä, kuinka paljon se vaikuttaa. Painaa 500 kiloa. No ensin pitäisi kyllä juurika vaikuttaa. Eli seuraava otan yöitä ihan vaan siis sen takia, että ei itse pian katso sitä ottelua. Otan yöitä sen takia näkee vähän se, miten se kulkee. Mutta sen jälkeen laitetaan se takaisin. Tämän hetkinen karake. No niin, tules nyt ottelusta. Jatkasin ne viimeiset. Viimeiset sieltä pois, kiitos, kiitos. No niin, vauhtia. Joo, siinä on puolalainen nainen. Juhu! No niin, Habitsa. Habita. Tule taistelusta. No ainakin näkee paljon, tuo vaikuttaa näihin. No ei.
Ei siinä noin kauan oikeastaan. Se oli ihan lopussa se ottelu. Mulla oli Eevi, juu, on niitä Paisen 100, Pissi 500. Kiitos, tulihan sieltä. Niin. Mitä? Defiitti? Ei ole todellista. Voi luoja. Aika kova veto tuolta kaverilta. Onko se millainen pelaaja? Siinä vaiheessa joku kailu oikein kunnolla, siinä vaiheessa ja ihan sulkea pelaaja vielä. Niin, joo, eli vielä sulkea pelaaja. Joo, Leivi 69, kyllä siis YouTubessa on se 500 videoa ja mulla oli 9 kuukautta niin toi tietokone rikki, jotenka siitä välistä ei ole muuta kuin pleikkoja tai jotain COD World War 2 noita videoita muutamat kappaleet, mutta sitten tai nyt niin on tullut taas takaisin, eli kyllä niitä on. Kyllä niitä on siellä. Kiitoksia followsta, kun mä en tunne näitä ääniä, mä striimaan niin aivan. No, mulla ne on aina Saipaa nämä pelit. Eli en ole mikään kovinkaan loistava pelaaja, mutta että esimerkiksi kun video tekee, niin pelaa 100 peliä, nauhoittaa niistä 2. Niin kuka tahansa ulevalla voi tehdä 2 hyvää, tai tekee 2 hyvää peliä 100. Eli sillä idealla, niin kuin meikälä niin näitä tehnyt, niin... Joo, kyllä toi putki masentuu, puolaistu masentuneita. Mihinkä on menossa? Mä leikin heviä. Joo, älkää menkä sinne rannalle. Kiitos. Se on vähän niin kuin itse tuo. Mä oon pelannut tänään vissiin sen 4 peliä. Niin kaikki puudelilla. 40 TP habitja. Eli tällä näin Free Exposin läpi. Miksi? Koska mä voin. Eli siinä oli se idea. Hello! T29, sillä on ikävästi tuo tykki, toinen on sen verran kestävä, että siitä mä en varmaan läpi saa. Mutta onneksi meidän ajatet tekee kyllä pahaa jälkeen niille. Eikö tänne ketään? Ei. Kummatkin ajatet päätti ampua tonne. Hyvä. Ei, uskokaa jo, sillä ei tee mitään tuolla mikä tää nyt onka? Beachillä. Beachillä on, se on täysin turha paikka. Itse kun tekisi mieli hyvänä hyökkäämään. Oh niin. LKV. IKV siis. Mä sanon sitä LKVksi. Miksi? Koska, no niin. Nyt se ampuu. Erika mä käydän nykäisestä kertaalle. Kato, se ampuu uudestaan. Vaan pelkään tuota ajatilleen. Ja... Pääskään hakemassa tuon. Jaha, me ajatin päätti tehdä tuollaisen jonkunmoisen suoran hyökkäyksen tuolta. Hitto kahvilla. Eikä, ylämäki. Saatana keksikää tämän kakkosvuoden. Kyllä on hidas kiipeämään. Siis pilun hidas.
Kiitos kylläkin mulle. Täkki vaan. Ja nyt pitäisi mennä aitiolta suojaan. Aitiolta suojaan. Mikä se tuolla on? Nyt mä käyn tykki tuonne ihan väärään suuntaan. Nyt tulee liikaa kuulaa. Noin, saatiin sitä vielä 14. Mut tuli vähän liikaa kuulaa, mutta toivottavasti tästä tulee voitto. 1500 damakea, no joo, ihan sama. Ihan jees. Nyt mä käyn tupakalla, koska tässä menee, tää ottelu kestää vielä sen aikaa, että mä ehdin käydä tupakalla ja sitten seuraavaan otteluun. Eli be right back. Jos tulee webbikamera, mun pitää tehdä jotain. Mitäs mä tekisin sillä? Vanha tiskiätti. Noin, minäkin takaisin. Käyn oikein vielä tuon kupin kahvia täyteen. Tiskiäkki pois tieltä. Se olisi pyyttöpöytä. Confederate, Teamscore, no joo. Ihan jees. Ja skillit nousi 36-48, koska mulla on kolminkertainen päällä. Ja battle. Yllättävää. Minsk, uusi kartta. Uusi kartta vielä.
Joo, mä oon samaa mieltä, että olette vähän se jokaisesta näistä. Mä pistin, ja muistakaa laittaa ne päälle. Meinaan, ne ei automaattisesti ole päällä. Mä laitan ensimmäistä päälle, mä en katsonut yhtään, mitä ne on. Eli tulee, kun tulee. Mutta se on, tossa niitä on jokaista maasta tarvitsee, mutta jos ei tykkää esimerkiksi TD:stä, niin ei tarvitse pelata niitä. Tai ei tykkää tosta artista. Mulla on päällä joku Destroy. Yes, new map. Ikävä kyllä, mä en nyt pääse ajelemaan tätä ympäriinsä. Koska, niin. Siinä meinaan kestäisi tällä. Okei, tämä menee ihan ok, niin tämä menee tällaista asfalttia pitkin. Whatever. No niin. Jaha. Scoutteja on tuolla. E25 on hyvä osuma. Nyt on vähän huono matchmaking, mutta no, sille ei mahda mitään. Mikä toi on? Joku mörkö. Onko valoissa? En. Mä ampun kyllä aika pitkältä. Jatketaan eteenpäin. Eli tossa on joku kohta, mistä sitten voi ampua. Kyllä toi tossa kyttää. IS-6, no en siitä en kyllä vedä läpi. Noni, se ampu. Nyt mä pääsen eteenpäin. Se on se idea. Ja toivottavasti C25 ei ammu tuolta. Tuossa asuu satanen. Tuolla on tuollainen vapaa tie. SU-satanen lähti siinä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nyt mä en aina valoisi. Hyi saatana. Onpa kova vastusta. Ei, IS-6. Jaha, siinä on seinä. Kokeillaan, mitä premiumi sanoo. Hei. Tuo on inottava. Okei, eli pitää varoa. Siinä se kyttää. Jahuti. Nyt on aika lähteä eteenpäin. Vartaas takaisin normaali kuulla tämän selvän laakin jälkeen.
HTC pääs ampumaan. IS-6, ai perkele, nyt lähti henkin. Joo, olisi pitänyt yrittää mennä toista kautta, mutta siinä on se, että tämä on niin hemmetin hidas. Vielä spotit tuosta. Niin, ai 7-12. Violinen kämppäs voita. Katsotaan, saadaanko vielä. Ai niin, mun pitää odottaa tää loppua tää ottelu. Voi Jeesus. No, onneksi mulla on viinööpäleitä. Katsotaan sellaista, mitä näin tätä kaettaa. Aha. Täällä on tällainen. TA, mikä on mun alussa. Toivottavasti ei lähtee laajoiti. Ja sitten on enää 13.3. Tämä on tyylikkään näköinen artilöy, mutta se ei ole enää niin hyvä kuin se oli joskus aikanaan. No, yllättäen mikään ei ole paitsi Lefebvre. Sieltä tuli yllätys. Se ei ollut mikään hyvä ottelu, mutta no joo, se ei ollut sitä keltään, mutta siis se kolmaselta. Eli seuraava. Mannerheim Line. Mikä kartta tää on? Siegfried mä muistan. Mannerheim Line. Mikä tää on? Anteeksi. Miten tää on? Mä muistan tän nimi täällä jo. Mä pelaan tällä kuin heviä, koska miksi ei? Täällä liittää panssarointia siihen, jos tää on hidas. Eli, niin. Vastapuolella on kanssa virkaveli, joka on kasvamaan free expannut, tai se on pelannut tosi paljon. Alright. Enkä mä ole yksin täällä. Mä menin täältä. Koska, miksi ei? Wii. Alamme eteen. No niin, se alkoi ainakin ihan kivasti.
Kela on vähän rikki, mutta no, sille ei mahda mitään. Ja mä menen tonne, missä Cromwellikin on, koska pääsen ampumaan. Oi, se ei ole kiva. Kuinka paljon musta näkyy? Vähän liikaa. Ja sitten tuolla on 100 Y vielä. Hyi, box tank. Tuo leikki OIin kanssa. Oni KV2, kiitos. Hyvä. Kato. Joo. Nyt loppu hyvä meininki. Ja APCR, type 64, joka on aivan loistava tankki. Siellä. Ja takaisin kotiin. Tämä on vaan huono reitti. Koska tässä tulee todennäköisesti kuupaan. Joo, niin tulee. Tuli jo pitkän aikaa sitten pohjoinen läpi. Nyt minä olen pohjoinen. Ja nyt minä olen valoissa. Nyt minä olen kuollut. Taas tulee. Toinen kerta tulee. Samassa ottelussa. No onneksi tämä on sitten... Näitä high explosive tankkeja on kyllä vähän liikaa mun mielestä pelissä, sama kuin autolaadereita. Kuoles nyt. Ja pääsin seuraavaan otteluun. Joo, niin tuli pohjainen, tuli kyllä pahasti läpi. Tää alkoi hyvin. Sitten tässä tuli overcommitti. Eli jotain mentiin eteenpäin, vaikka ei ollut mitään syytä mennä. Kuole, kiitos. Joo, tää on kyllä enemmän heavy tankki kuin toi medikka. Ei tää kulje mihinkään. Kymmenen, joo. Seuraava. Joo. Ja sitten täytyy vastataan tekstiviestiin. Ah, okei. Okay. Joo, mä en kattonut niitä aikaa sitä. Olisi pitänyt kyllä. Mikä kautta tää on? Studzianki. Whatever. Hyi! No joo, laitille tää on supea. Tuon keskelle pyörähtää, silloin voisi nähdä
Mä olen heavy. Nyt mennään liian haakealta. Totnäk. Puskaa jonkun verran. Treidit. Jakaa joku alle. Yksi aletti. Noni, nyt siellä näkyy. Mitä te käyttäät? Attack North. Middle, I'll try to hold south. Ai, ai, ai. Tää hajoo. Nyt mä olen kuusessaan. Missä se talo on tossa? Jacksonin Maikkeli. Hello. Varma tappo pois. Nyt mä olen ongelmissa. I'm screwed. TP. Viies kakkonen. Haluan vaihtaa taloa. Eli jontka näyttää olevan ihan ok paikka. Se ei varmaan nouse sieltä. Mulla on tuolla on toi IS, olkoon siellä.
Paskahuusi tiellä. Ja nyt mä pääsen nopeasti tuosta kulman taakse. Mulla ei mitään kamoja tässä, se on se huono puoli. HTC:n kanssa. Oi oi. IS2 on the way. Hyvä. Hyvä. Oi voi, TP. IS pääs ampuu selkä. Ai hitsi. Tuo olisi ollut kiva peli pelata niin kuin kunnolla loppuun asti, mutta... Eli ton näköinen on sitten 45 TP. Tie 7. Mikä on seuraavana tulossa. Häviö. Ihan hyvän sloopattu. Siinäkin on toi syöpä tossa. No voitaisiin jo voitto tulla, mutta tulisin nopeasti päässä siellä vaatteluun. No tässä näin näkee, minkä näköinen tää on. Tässä on aika hyvä kohta, niin tuohon hulldowniin. Älä anna kylkeä. Odota, että on kohdalla. Ei vielä. Sun pitäisi liikkua siitä. Just, hyvä. Tykki toinen vaan taaksepäin, että nyt vielä toistaiseksi. Aha. Ja nyt tulee TP selkä, jos et sä mene. Perään, sitten tulee se TP. Kato, se tulee samaa kautta. Nyt sulla on, tykkitoimi vähän väärään suuntaan. Älä anna selkää. Ai, ei osunut ja sit sä oot vähän liian niinku puskasta liian edessä. Onpohan nopeasti. Ja sitten se menee tonne. Okei, eli toi täytyy muistaa. Toi täytyy muistaa, että tonne, tuolla on aika hyvä olla, jos sä tuolet olemaan vähän niin kuin yksi kato. Hello. Meinaatko suoraan mennä siihen? Kuinka paljon toi teki damakea tuolla? Läpi. Melkein kannatti. Oi voi voi voi. Kolme tappoa, mutta ei juurikaan damage. No niin.
Yksi minuutti pitää laittaa ihan just lisää toi. Joo. Okei. Okay. Eli missä se oli? Crew experience. Hei, ei toi kyllä ollut se, mikä mulla oli käytössä, vaan tossa. Noin, ja sitten tunti, tuo confirm ja battle. Ilhalluf, okei. El Halluf, mä olen heavy. Taas on pikkasen huono matchmaking, mutta vitut. Nyt voi, että mä lähden tupakalle, mutta mä lähden tonne etelähän tappelemahan. Mä vaan myöstyn vaihtimin lähdöstä, niin tää ei ole hyvä idea. Koska kohta kuuluu box. Tonne ei mennyt kukaan. No minä menen. Hei LTG, minkälainen tää lämmäämää tää tankki? Tää oli ihan pitu huono idea. Tää oli ihan perseestä tää idea. Sen siitä saa, kun myöstyy valetin lähdöstä. Joo. El Halluf on hyvä kartta, mutta tuossa alussa pitää olla kyllä nopea. Ei niinku tällä tankilla ei. Etkä tiedä kasia vastaan, kun sä tulee mikä CDC:stä tuli osumaan ja LTG:stä. No siitä ei mitään, mutta STLB:stä on jotain jo haittaa. No. Joo. Eli tässä vaiheessa on selkeästi tupakkatauko, koska mä vettäisin ton tuollaisen Siamajussin niin puolensa tankilla. Eli Siamajus puolalaisella. Eli pitää odottaa. Odottaa, että tulloo tappelusta. Eli toisin sanoen käyn imasee yhden kamelin. Blink. Joo, se oli tosta. Se ei olekaan. Tää on tankki, minkä mä joskus halusin. Mutta enää sille ei ole niin väliä, koska kasin oikeita mediumia takin on. Hyi saatana. Joo. Puh. Spik. Tutti buli.
koska silloin meidän hevit tuolta, tai meidän hävit häviää tuolta, ja tämä on se ainoa, mikä tämä pitää tätä Viisusin kanssa. No, ne on tiellä kasaja, joo. Joo, se oli sijamajuksista, eli nyt se on pakollinen tupakkatauko. Ja tiskeätti taas tuohon peppikameen eteen, koska mulla ei ole housuja. Ja Twitch ei tykkää, jos pelaa ilman tai näkyy, että on ilman housuja. Koska kuka nyt pelasi tankkipeliä hostialassa? Tuo olisi kyllä pahempi keksiä joku muu juttu kuin toi. No, päätkö nyt ollaan? Thank you.
Ah, hyvä. Se on ohi. It's over. Se on ohi. Yes. Tuolla pelillä puolessa välissä. No vähän alle. Ja sitten eteenpäin, sanon mummo lumihangessa. Kyllä matchmaking helli. Mä yleensä menen täältä tänne, tai täältä tänne, mutta nyt mä en ehdi. Niillä on yksi ajatella jo. Hei vaan kaikille katsojille, kaikille viidelle. Ja mä näen chatin, mä pystyn keskustelemaan samaan aikaan. Eli voin syödä purkkaa ja tankkia samaan aikaan. Tosin mä en tykkää purkasta, mutta joka tapauksessa idea on sama. Ylämäki. Hirlan sen sentään, kun tää on hias. Oli Jeesus. Mä en päästä täältä pois. Se ei ole niin kuin hyvä juttu ollenkaan. Mokasit. Ja mä en osunut. Olisi voinut mennä keskemmälle. No niin, mä en päässyt täältä pois. Valoissa. Ajanpa suurekeasti. Tai ei vieläkään. Saatte yrittää ampua sieltä, jos haluatte. Ei mene keskelle. Ei niin millään. Hei. Onpa hidas ottelu, kun en päässyt tästä alusta mihinkään. Jaha. Hidas tähtäys.
Pelkelee. On, ei osu. No, yritetään pitää tästä tätä kohtaa. T44, se on aika kova, kun se on kasatiein. Mä haluan nyt antaa tykkitonnia sille. Tykkitonnin sivusta siis. No joo, 13.75. Ärsyttävin puoli tässä tankissa on, että tämä on äärettömän hidas. Tämä on siis ihan jumalattoman hidas. Mutta tässä on siis hyvä panssai. Mutta ei sitten tietysti kasityöllä mitään tee, mutta joka tapauksessa. Mä en ehtinyt pois täältä. Issi kolmonen. Hei, älä näytä selkää sinne. No joo, näytä vaan. Sulla on takana meidän monta tankkia. Pling! Pling, käännä tykkitoimia vielä, niin se 112 pääsee sieltä. Eikö se kuoli? Sä voit samaan aikaan käännä tankkia ja teloja. KV85. Ei ollut ehkä parasta meidän Issi kolmonen. Tuolla pelillä tuolla. Toi pelasi hyvin. Pääsin sinne kukkulalle ja mä en päässyt pois. Mä pääsin niin kuin kukkulan alle, minne mä halusin. Uusittu pilseni. Tämä olisi kiva, kun mä voisin näyttää näitä kenttiä, niin esimerkiksi laitilla tai jollain muulla niin kuin oppissa paljon enemmän kuin tällä helvetin italla medikalla. Pilsen is back. Tuolla olisi tuosta Kandepesen paikkaa. Minkälainen toi kulma on, mikä tuossa ennen on ollut kova. On nyt vaan, että se tulee uni vastaan. Mutta tämän vauhti ei riitä olemaan medikka. Että tämä ei ole mikään Cromwelli. Yritit pyöttää Issi kolmosta, niin se pyöttää sut. Olisitko sinun ovet vielä? On. Hyvä. Teen läpi.
Okei, eli mä pidän yksin tätä aluetta. Onko tämä fiksua? No ei tod. Mitä mä teen? Meen siltä sinne. Miksi? Koska, no niin. Koska tulee ensimmäinen iso tankki. Nyt. Ja en jää tappelemaan tuota vastaan. Ei mitään hyötyä siitä. Okei. M6. Hyvä, on jäi tonne. M6 paketti. Pääsimme nyt nappasemaan tota. Ei tuu. HT menee siellä. M6. F7. Ei jumalauta. Ei tosta toi ainakaan tota vastaa. Mä en tiedä minkälainen penetreissä nämä kutosessa on. Minkälainen penetreissä nämä kutosessa. Mikä tankki se on? On. Mä niin harvoin pelaan täällä alatieleillä. M6. Minkä tielin se oli? Tuolla. M6. 160 on pene. Paras mulla ajamoi. Aha, okei. Okay. Joo, no joo. Ei tota vastaa. Sinut tulisi kestää niin kauan, että mun on pakko ottaa joku muu tässä välissä. Pakko ottaa joku muu välissä. Grand Battle, okei. T100 LT, eli kymppitieleinen Russian medic laitte. Ui! Au! Riskillä vai ei riskillä? No,
tietty vastauksen ennen kuin mä edes kysyn koko juttua. Hillille vaikka henki menisi. Ja todennäköisesti se meneekin. Aha! Tuolta pääsee. Enkö osunut muka? No voi vihtu. Ai se hajosi sitten tohon. No, saapa tuo. Olisi pitänyt olla täysin. Ei toi. Mikä tää? Okei. Never heard. Taas kasitiaissa. Nyt tärkeä kysymys, mitä mä teen tässä? Hevikujalle mä en voi mennä, koska tää ei kestä. Hillille mä en ikinä ehdi. Mitä tällä tankilla silloin voi tehdä? Tällä ei voi spottaa. Se osu minä en. Voi vittu. Ja ei osu. En myös tajunnut, että tuot pystyy ampumaan tonne. No koskaan olet tossa. No mä oletin, että joo, mä elän tyhjän. Voi luoja.
Nohan mä itsekin ampunut tänne, tuot mäeltä. No voi vittu. Eli mun pitäisi pelata sitten jollain muulla tässä välissä. Ottaisi joku meillä vähän nopeutta. Mutta tossa mä en tiedä mitä tuolla tankilossa voin tossa tehdä. Tai meidän sillä ajaa. Muuten ne voisi pelata kertia, mutta mulla ei mitään aloittaa grindissä. Se on se huono puoli. Mä tein tuossa päätöksen, että mä otin VX-palani niin tämän tankin, enkä seuraavan aletin tykkiä, koska se olisi maksanut yhtä paljon. Eli sen takia niin, nyt ei ole tältä pelata vähän aikaa. Aletin on kyllä ihan kiva pelata. Enemmän aletista tykkään kuin TD:stä tai heveistä. Nopea hevi on ihan kiva, mutta hidas hevi ei. Kokeillaan. No melkein ollaan kohdalla, mulla on putket päällä. No mulla pitäisi olla tulitukea, kun tonne näkyy jotain. Tulkaas nyt, ennen kuin tuo objekti näkee. Hei, missä ne vastustajat on, koska mä näen tonne. Kiitos. Voisitte voinut ampukin. Neljä, neljä. Missä niiden tankit on? Miten ne pääsi tuolta läpi? En ennen ole tullut. Huomaamatta tosta. Millä ne pääs? Noni, ampukaas. Vapaa. Ja. No tossa on niin, että tuota ei kukaan nouse. Niillä on joku kämpi tuolla. Lightweighti. KV4 mä saisin pois, hyökkääkö noin tuolta. Nyt mennään tosta spottia. Paloissa, perkele. Aha, no se oli vielä siellä kukkulalla. Toivottavasti enää en ole valoissa.
oloissa, mutta liikutaan, koska ajatti. Enkä mä enää valossa. Hope not. Olenhan mä nyt ainakin uudestaan. Eli tuolla olisi kohteita. Jos mä vaikka sinne voisin vähän sen ammuskella. Otetaan täältä vaikka, tuossa on kiva kohde. On kaikki tuolla toisella puolella. Valoissa. Ei maha mitään. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän. Me ei enää pitäisi olla valoissa. Hei! Hei hei! Vittu mikä kämppi. Kroketto. Nyt saas aetit ammuskella. Tai aetit. Aetit. Kroketto. Eikä mennyt läpi. Nyt se pääsee ampumaan takapuoleen. Se ei ole hyvä asia. Au! Pelkeleen paskiainen. No, tässä on yksi on tullut tappelusta. No, se TD ei kaimpänny tuossa vaiheessa, niin se on ihan ok. Gleislöi, tässäkin on muutama pieni muutos. Etelässä muistaakseni. Taas kasitieli. Onko mulla kertakaan muuta kuin kasitiessä ja kyllä vissiin seiskatiessä? Kolme ajattelijaa. Vaihtoehtoja on mut kuin yksi. Keskelle. Kroketto. Joo, tonne on tullut toi kivi. Joo, ollaan valoissa.
Se ei ole yllätys. Laakeen vaihto. Ajatesuojaan. Eikä mennyt läpi. Toivottavasti jotain E25 on kohteena. Lakimi 3S. Kiitoksia. Pakettot selässä. Melkein. No ei se nyt ihan ole. Tuolla on toi yksi pieni välikke. Onko siellä kukaan? Kuten esimerkiksi Saint Emil. Pyhä Eemeli, Pyhimys Eemeli. Mä en ole valoissa edes. Tää on ihan idioottia. Hei. Oi oi. Cromwell. Tää on tää, kun mulle ei liitä köysivällisyys. Mä tiesin, mä sanoin, että on idioottia. Mutta mulla ei mitään ammuttavaa. Silloin pitää mennä eteenpäin. Näin mun logiikka sanoo. Jos joku ihmettelee mun statseja, niin tossa on syy. Et siinä vaiheessa, kun mulla ei mitään ammuttavaa, mä tiedän, että jossakin on joku. Mä hyökkään, vaikka mä tiedän, että mä saan kuppani. Miksi? Koska yksinkertaisesti ei ole mitään jälkeä odottaa, vaikka siinä pysyisi henki. Mutta se odottaminen, se on niin tylsää. Minun pitää pelata jotain muuta. Tämä pitää olla pelkästään tyhjästä tankista, mutta en pysy hengissä. Vastaottelu oli jäljellä aika paljon. Millä mä taittaisin kloomia estää? Tolle ja tolle. Tääkin on niin low tier, että ollaan tinattava pelata. Mut voi lukea chattia sen aikaa, kun odottelee. No joo, varmaan voisikin. Mutta mä luen sitä samaa aikaa tässä näin, kun se on mulla niin kuin tässä. Mutta eikö silloin kuulu hyökätä silloin, jos ei näe ketään? Kuuluu. Jos tiedän, miten hyökkäät, koukkaat vasemmalta. Ja jos, niin, jos tiedän, mitä teet, hyökkää. Jos et tiedä, miten hyökkää, koukkaa. Jos et tiedä, miten koukkaat, koukkaa vasemmalta. Tossa mä käytin juurikin sitä taktiikkaa. Menkää sun keskellä. Ei jumalauta, meillä menee suolet toi. Voi vittu! Mitä helvettiä noi tekee? Oikeesti. Tsiikatkaa tota. Ja 85 tänne. Nää loutiaita on siis jotain aivan paskaa. Jumalauta.
Sitten jos joku ihmettelee sitä, että miksi mä, tää mun hit ratingi on niin huono, mä en osaa tähdätä, plus siitä tää on niin kivaa. Jaa. Kato, Cromwell meni eteenpäin. Sniper. Oh fucking eye. Joo. Help. Voi vittu, teillä on siellä, käyttäis koko tiimi on siellä. Help yourself, man. Käytä kättä. Leivi, sä oot ihan oikeas. Sä olet todellakin ihan oikeassa. Tänne ei ole mitään asiaa. Pikseliin. Houston, we have a problem. We have an problem. An problem. Houston, I have a problem. Hey. Mikä ikinä oletkaan. Kummalla parempi DPS? En ole tehnyt tota, joo. En ole tehnyt tota toista näyttöä. Mulla on siis toi mun töllö on tossa, missä on toinen näyttö. Mutta ota, se ei ole nyt päällä, niin se, koska tästä sen chatin näkeminen on vähän niin ja näin. Joo. No, saatiin miehistöä koulutettua tolle. Se itse oikein hyvin. Klik, klik. Puola. 10 minuuttia jäljellä. Siegfried. Miksi mulla on prosentteina hiipaita? Ei ole silloin aikana ollut, mutta olas mä assaltissa. Ei, noin. Kautta niin mä jäin jumiin näihin. Ei jumala, tämä uskalla mennä tosta.
Mä olen jollakin tankilla nähnyt joskus jumiin noista. Noin. Tekis mieli ampuu, muuten viitti, koska tuun valoihin. Joo, mä tiedän, että siellä on CDC. Olisi pakko. Ja en osunut. Toi on hyvä, hyvä ok, puskas ei halua pellolle mennä, mutta mä yleensä sitten on aktiivisempi. Eli mä menen silloin tänne näin sahamaan edes takaisin tai toisen puolelle. Okei, tässä meillä on kova rauta edessä. Kaikki vaan mun pehmeä rauta. Mikäs tuohon on tuotto? T83. Jotain sitten. Joo. Me tiedetään. Hei, hyi! Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Voi hitto. Joku pelkele ampumaa. Sanokaa, mitä tuon käyn pelaan tässä välissä. Koska tossa kestää. Mitä mä pelaan? E25. No okei, se tulee kerittäin. Ei lukeudu mun lempitankkeen kyllä ollenkaan. Plus tää ei totte miesten koulutusta, koska mun suurin... Hyi helvetti! Tää karttahan pitäisi olla enää vaan niinku... No niin, tää ei oo suuri. Mulla ei hajuakaan, mitä täällä pitäisi tehdä täällä. Mä en ole koskaan ollut täällä TD:llä. Scoutilla olen, mutta täällä ei toi... Tässä ei tykkitoin ja tämä on niin matala, että täällä ei pysty ampumaan ylitä tuolta. Niin kun tuolta ei vaan ampu ylitte. Tämä on liian matala siihen. Eli. Mä en ole koskaan ollut täällä TD:llä.
laitella, joo, mutta ei pysty ampua ylittä, toi ei näe tosta. Eli tota... Ehdinkö mä tonne, kokeillaan. Joo. Taas mut meni ottaa ampuja. Ja kuski. En mitä pois pääse, mutta oli tää ihan kiva idea. Kun et tiedä mitä teet, tee näin. No, se oli hyvä ottelu. No joo, tota, nyt itse asiassa tota, 7-tielit on parhaita pemejä, tota, koska jos sä pelaat 8-tielin pemillä, niin 60-65% melkein 70% ottelusta on 10-tielissä. Eli tota, no totta kai expo-mahdollisuus on paljon. Eli tota, mut itse esimerkiksi niin parhaat, tota, eniten mä saan rahaa tällä, koska 7-tielin laitti. Tuolla saa hyvin rahaa. E25-osella niin, niin mä en osaa pelaa sille. Ehdinkö mä ottaa ton vielä ennen kuin toi mun reservi katoaa? Hapitsa. Niin toi. Ja mä en muista koska mä oon ton ostanut. Nähän pelaan E25 ihan täytyy scouttina. Eli jos mulla on E25 alla. Niin, en mä sille mihinkään puskaa taustalle jää. Se on frontline-tankki. Mut tossa toi pelaa ilmaista tankkipeliä 500 euroa köyhempänä. Eli joo. No jopa se on paska lähtöpaikka. Paski, no neljänneksi paski. Mut joo, 50 on kyllä paljon. Siis tota, hyviä pelejä on järkyttävän paljon, mut sitten tota, toi, ja paljon halvempia kuin tämä. Okei, tätä voi pelata friinä. Totta kai tätä voi pelata friinä, mutta niin. Ei silloin tästä pelistä kyllä saa sitä, mitä tästä pelistä pitäisi. Eli tota, esimerkiksi jotain hyviä pelejä, niin ostaa Divinity Original Sin, niin maksaa 50 ja Oitsan sen kakkosesta maksaa 50 ja peli on aivan jumalaisen hyvä. Ja ei koskaan mitään ekstraa siihen tota, tarvitse laittaa. Destiny. Joo, joo. Sähköpostia. Boom! Kun on vaan näitä valoja. Cromwell on tuolla. Olkoon. Tää on hävitty. Mitä vittua! Ja valoissa tässä. Siis tsiikatkaa tota. Skorpioni. No kaksi media joo. No siis niinku. Jos teillä on tollanen tossa menossa. Niin hyökätkää. Hyvä.
Minä menisin hillille, mutta minä en ehdi. Eli minä jään tuohon. Enpä muuten itse asiassa varmaan niin kuin, en ole koskaan jäänyt tähän kirkolle. Paitsi CV:ssä, kun on käsketty. Mä oon hyökkäjässä, mä oon jäänyt, mutta en koskaan puolustuessa. Tää on vaan niin hemmetin hidasta ja vehjä. Joo, mä tiedän, että mä oon varmasti valoissa. Koska tuon toi krompelli. Ja ajatesta mä en halua. Ja siellä on myös tollanen. Toi voi olla holdownissa. Jos se holdownissa, niin mä en siitä läpi saa. Jaa, krompelli on tuolla asti. Alppijääkäri. Ja jos sä krompeli oot myös siitä, niin nyt mä kyllä jään katsomaan, ampumaan sen kohteeseen. No voi vittu. Ja krompeli. Toi kämppääminen ei sovi mulle. Mä yleisesti ottaen, jos mä oon täällä medilla tai laitilla, mä teen just sama, minkä toi krompeli tekee, eli mä ajan tonne. Täältä puolet tänne. Koska se on aggressiivinen hyvä peli. Ai, tuolla toinen krompeli. Mutta toi, mä en sitten jää kyllä tänne niinku kämpimään tai muuta. Se on niinku, se on tylsää. Mut joo, se oli varmaan siinä, mä uskoisin näin. Näin, koska nyt on esleivät on kadonnut. Esleivät on kadonnut. 2 tuntia 5 minuuttia. Joo. Ai kato, me voitettiin E2-pitosella. Joo. Ihminen nopeasti provinsi. Viin juma. 3 tonnia damakea. Se veteli hyvin. Joo, puolalaiset pois pöltä. Okei, eli 5-9 päästiin tossa. 2 tunnin pelisessiolla. Ei ihan sovi. Tossa kestää vielä kauan. Kauan niin tuossa. Mut joo, kutosellakin on hyvin usein kasilla. Mutta kasitien ottais. Mut joo, tää varmaan riittää tästä pelistä tällä kertaa. Eli noin, niin riittää joo. Ja sitten että se oli ihan updating Steam. Se oli ihan kiitoksia tuosta katsomisesta ja mä palaan kun mä kerkeän, mutta jos mä jaksan, niin mä teen tuosta. Mitä tapahtuu?
Mitä tapahtui? Ei mulla ole koskaan aikaisemmin tehnyt tollasta. Tekken paino ei spin. Mitä ihmettä? Tämä oli outoa. Okei, kiitoksia seurasta, mutta tämä minä unohdin laittaa pois päältä. Ei tämä kuin tämä. Kiitoksia. Kyllä täällä muuten on. En mä sitä, missä mä sen näen. No, samapa se mulle on. En mä tätä osaa käyttää vielä, mutta... Joo. Oh. Okei. Kiitoksia Leevi ja Laki 3S ja sitten Nasut, tietysti kiitoksia taas oikein paljon niin, tuosta käymisestä. Muista mä en tiedä, ketä taas on käynyt pyörähtämässä, mutta niin edelleen. Anyway, visees tai nähdään tai niin edelleen. End stream.